ja Jero, Aspot Jaro, Pietarsaaresta. Vain Eekkantiva ottelu ja ottelu päättyi 0-1, eli pisteet matkaavat Pietarsaaren. Aloitetaan vieraiden pelaajasta ja kapteenista Juunas Emetistä. Juunas, alussa tuli maali, mutta lopun ylitti aikamoisia vastaanottajia. Mä en ole sanonut vastaanottajia. No, annettiin Kropsi pitää palloa, mutta miten aloin siinä, että en mitä vaarallisia paikkoja luona, että oli ihan pelisuunnitelman mukaan. Että näyttää, että pitää palloa ja sitten onnistui hyvin täällä. Saatiin 3 pinnaa, niin täällä olla tyytyväisiä. Eli tää oli ihan taktiikka teillä. Kyllä. Lähditte hakemaan yhtä maalia ja sitten pitää maakaan puhtaan. Kyllä. No miten muuten oman joukkueen peli, miten kommentoisit? Jos me ajatellaan kokonaisuutta, koko joukkueen. Loistava taistelu, että me oli peli perjantai kanssa. Että kaksi päivän välissä vaan, että Rops aika pitkä huudetus vaikka väliä. Että kai se huomioiden niin, että melkein paljon loistavasti duunia jaksettiin loppuasti puristaa. Ja eikä välillä vähän olisi pitänyt pitää palloa paremmin, kun voitettiin se, että vähän liian helposti menettiin taas, mutta muuten 3 pistettä täytyy olla tyytyväinen. Nousitte varmaan vähän sarjassa tai aluksessa ylöspäin, siinä on niin tiukkaa siinä keskikastissa. Mikä teillä on tavoitteena tällä kaudella? Europaikka on vielä mahdollinen se. Neljäs sijaisia saattaa tuoda europaikkaa riippuen kupilla toppuottelusta, että siihen nyt tähdetään, että siellä on kaikki mahdollisuudet vielä. Miten sillä joukkueen muuten kunto, onko kaikki meidät kunnossa? Mutta maalivahti. No, se on aika kaukana, että kaikki olisi kunnossa. Meillä on aika paljon poissa olette. 6 mies menee lasaretti, niin toinen tulee pois, että se on aikamoinen vaihtuus olla, että ollaan saatu ottaa pari junnua mukaan tähän nyt loppukauteen kanssa, että saadaan äijiä tarpeeksi penkille kanssa. Eli siinä mielessä tämä päivä esitys oli hyvä? Joo, kyllä. Onko Juunakselle kysyttävää? Sulla ei tullut tänään kovin monta maalitilannetta. Yksi kuti taisi olla vasta maali. Joo, no, ei tarvinnut, tuli 3 pistettä, niin muut hoitaa sitä. Aha, siitä aina sen mukaan ammut sitten. No ei nyt, mutta... Montako maalia on tehty? Onko sulla minkälainen itsellä henkilökohtainen se maalitavoite, että pitääkö sillä pysyä sillä kärjessä? No ennen kautta mä lähdin sieltä, mä parantaa viime kaudesta, että katsotaan nyt, että tuleeko se vielä tai katsotaan sitten, no, mitä painet sieltä. Okei, okay. Onko vielä kysyttävä? Junakselle. Okei, mennään sitten kotijoukkueen pelaajan maalivahti Patrik Pantamoi. Se oli ensimmäinen liigapeli sulle kuinka pitkään aikaa? 2,5 vuotta kauden aikana. No miltä se tuntui? Alussa tuli heti siinä takkiin, mutta... No joo, mutta ensin halutaan kiittää Ropsin se tilaisuudesta, että me päästään pelaamaan kun täällä ja ihminen ja koko seuraali. Mutta joo, me hävitään tämän pelin, että tämä on pelannut niin hyvin, mutta ei hävi. Niin, susta näki tuossa pukukopissa, niin kun haisi sinua, että sulla itsellä henkilökohtaisesti harmittaa se tilanne. No joo, koska se on aina kiva, että se aloitetaan semmoinen voitolla. Se on hyvä itseluutumus ja hyvä koko joukkueellekin. No miten tuo liigan taso tällä hetkellä, miltä se tuntuu Hottelainen ykkösestä tällä kesänä? No ei ykkös ja liigan taso. Liigassa on jonkun vuoden. Sulla ei kuitenkaan tänään tullut kovin paljon tilanteita. No ei, kun Juke on pelannut niin hyvin tänään, niin hän on hyvä, että meille ei tullut maaleja. Semmoinen on. No mitkä sulla itsellä tavoitteet tästä eteenpäin? Onko päästä kentälle jatkaa Ropsissa? Toivotaan. Mun täytyy tehdä luvat joita täällä joka päivä. Ei ole niin helppo päästä, mutta toivotaan jatkossa mun täytyy tehdä joka päivä toita. Juha on tyytyväinen, että lähdetään uudestaan kentälle. Miten olet tyytyväinen tuohon joukkueeseen, joukkuekavereihin? No joo, ne on kivoja ja mukavia olla niiden kanssa täällä. Eli joukkueessa on hyvä henki? On. Okei, Patrikille kysymyksiä. Miten näet sen maali? Harvoja tilanne on. No, ehkä se syntyi aika nopeasti, se vastahyökkäys sieltä ja pikkautui. Keskitys tuli sieltä, se oli pois kun maalista ja en ylikäikään niin pääse eli se keskitys pallolle. Joo, no, se oli aika vaikea ehkä sun vuoden siellä.
Okei, jos pelaajat haluaa, niin voitte lähteä suihkuttelemaan tässä vaiheessa. Ja jatketaan valmistajien kanssa. Okay, and we continue in English. Alexei Remek for the coach. Yaro, how was the game in your eyes? No, first of all, I'm very happy about the result. 3 points now, 4 games to go. Second in a row after Friday, tough game where we played 25-30 minutes, 10 against 11 against Krups. Very tough game, and then was for recovery in 2 days, and not much to choose for substitution. The players were sick and just no training. 3-4 players just rested, nothing else, just focusing on the game. And then of course 3-6 hours in the bus and straight to the game. I understood that legs are not that fresh, so we choose that kind of tactic that many Finnish team in Veikkaus League play against Jaro, what we play today. Or we force them to drop back and stay in front of the box. So we knew the strong side of Krups, that it's a quick, more direct attacks, and trying to find the ball behind, deliver the ball behind the defense line. So we just shut down spaces behind. And then counter-attacking, first counter-attack gave result. And then it was just to be patient, to be focused, to be positive on the pitch, so not pay attention to mistakes. Today of course there was so many like wrong passes, but it was like meaning for this one. Just don't pay attention for this. Remain shape at all the time and stick to the plan. Everything worked, and then last 15 minutes and Marcus came on the pitch, we switched to normal system, and then we had 2, 3, 4 chances. Yeah. So that's again surprise when Rops is having ball on our half, 10 meters on our half, free, no resistance, and suddenly high press came, they start to kick ball all over the place, to kick it and go for it as they normally do. And 3 against 2 attack supposed to be goal, Marcus going home, 1 against 1 supposed to be goal. So okay, he did not kill it by 1-0. I remember so many games this year we play so good football and then go down with 0 points, so we won. Today we get 3 points. Guys were working unbelievable good, so great. Okay, kysymyksiä. Se tuli aika tyydyttävästi kommentoitua jo. Onko kysymyksiä Alekselle? Okei, jos se ei ole, niin mennään sitten kotijoukkojen valmentaja Juha Malinen 01. Kaikkein pahin, mitä on 7-8 tälle kaudelle, vissiin samoja 01 tappioita tullut pitkään aikaan, niin nyt taas tuli, että et ole varmaan tyytyväinen. Niin turhaa, että vähän tämä tilanne on, että ei voi mitään kyllä tähän niin sieppua aika lailla. Tiedän, että pelitapa on vaativa ja siinä kyllä pääosin onnistutaan. Tuohon pääosin on niin hyvää jalkapalloa ja hyvää viihdettä, mutta kyllä nämä niin 1-0 on niin osoittanut myös sen, että mihin Ropsia tullaan seuraava puolitoista vuotta satsaamaan. Eli? Jokainen päätökkö siitä. No, mitä luulet? 0-1. 7 kertaa. Mihin aletaan satsaa? Niinpä. Kyllä. No, mitä tästä maalista kommentoit sinä, oliko maalivahti siinä hereillä vai? No oli se hereillä, se liikkui jopa siellä, mutta tietenkin siinä jo joku kerkesi sanoa, että oliko oikea ratkaisu laittaa Patrick Pantamo. No eihän se ratkaisu siitä, se ratkaisu on tietenkin etukäteen. Me joudutaan, ensi vuodessa tehtiin maalivahtia ja meillä on mahdollisuus testata ja me testattiin maalivahtia. Mutta toki kyllä mä olisin odottanut, että siihen keskitykseen olisi voinut mennä. Olisin myös olettanut, että etutolpilta ei mene sisään, mutta toisaalta niin tämä Denishän puski sen pallon, niin kuin mun mielestä se oli hyvä suoritus kuitenkin sen, mutta se meni kuitenkin etutolpaan ja maalivahdin välistä ja sitä. Se on yleensä se paikka, mihin mikä pitäisi kuitenkin pystyä peittämään siitä. Että kyllä se helposti lipsahti, mutta kyllä meidän
lähtökohta, että meidän pitäisi olla vaarallisempia tänään, että Vaasaa vastaan oltiin niin hyvin, oltiin pelissä mukana, mutta vaaraa ei meidän ole löytyä, nyt saatiin pikkusen kokkoa mukaan ja Jampa Virtanen mun mielestä niin yllättävän pirteä tänään, se ei tullut semmoisia niin jääkiekossa sanotaan, että selkä suoraksi tilanteita virheiden jälkeen, hän oli hyvin motivoituneena mukana ja oli niin kuin vaaratekijä kyllä siellä selkeästi. Mutta ehkä niin kuin semmoinen tuki keskikentältä noille kärkipelaille, kun vastustajan pelasi viiden alakerralla, että siellähän oli niin kuin yhden pelaajan täyttäminen oli lisää siellä alakerrassa, että sitä tilaa ei ollut hirveästi. Ne jalkoihin olisi pitänyt pystyä pelaamaan laadukkaampia palloja. Sitten kun pelattiin ilmassa, niin kyllähän ne meni niin kuin jopa 90% niin punapaitainen joukko oli niissä niin se on taas tahtotilan kysymys. Että jos keskitystä tulee ja tulee korkeampaakin palloa, niin siellä pitää ainakin hoitaa sen, että estetään, että vastustajat pääsee ekaan asiaan. Aivan liian monta kertaa päästä. Se oli niin kuin asennepuolen homma ja taitopuolen homma on sitten tuo, että miten pystytään niin pelaamaan muita väliä hyväksi. Eka jaksolla oli kaksi kertaa ihan sen, että se oli sekunnin puolikkaasta kiinni, että me olin pistämässä tyhjiä palloa. Et siinä oli tosi hyvää liikettä. Mä olin aika iloinen siitä, että siellä tuli liikettä sinne selustaan ja palloa tuli selustaan. Että se oli ihan niin kuin oikea oppista juttua, että olisin odottanut, että se maali tulee, mutta ei tullut. Toisella jaksolla mulle ei jäänyt mitään muuta kuin Jesse Hausen ylähirsiveto ja sitten muutamia hässäkkätilanteita siellä. Kyllä tämä on niin kuin, sillä lailla aika mukavasti näkyy niin kuin pelissä, että alakerta kierrättää hyvin ja keskeltä pystyy vaihtamaan paikkoja ja saadaan sieltä vapaa kaveri sieltä keskialueelta. Mutta kyllä siellä vaara tulee monesti syntyessä, mutta katsotaan mitä pystytään tekemään. Okei, onko Jumalin kysymyksiä? Jos se ei ole, niin kysytään nyt vielä sitten maajoukkueen päivältä. Et kommentoi mitään. Okei. Selvä. Heidän tilaisuus. Hyvä. Selvä. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Tämä on kyllä. Kiitoksia.